Joo, sitten vähän venttiililohko hahmotelmaa. Tuo aikamoinen jötikkä ja varmasti löytyisi parempiakin paikkoja, mutta tuota, myös tuntuu, että myö, jos se vaan saadaan tohon sattumaan. Ja mielellään vielä sellainen, että tuo kaivurin kuula menee paikalle, niin tuohon myös se laitetaan. Ja joo, eli nyt siinä on, nyt kun meillä oli aikaisemmin yksi kaksitoiminen ulostulo keulassa, niin siitä on nyt otettu öljy tänne lisälohkolle, sähköiselle semmoselle. Eli nyt meillä on kolme kaksitoimista tuossa. Ja no niin, nyt siellä on hidastus. Hidastaa tuommoinen oma tekemä puristus paikallaan, niin tästähän tuli oikeastaan aika sopiva. Sehän koitti sitten vihdoinkin maanantai ja viikonlopun, tai oikeastaan lähinnä perjantain uurastuksia ja sitten vähän sunnuntaina vielä sähköjen hipistelyä. Johdosta meillä on nyt uutta lähikuljetuskalustoa vihdoin ja viimein kyyvissä ja aika hyvin pakkautuu tuohon. Ei jää hirveästi peräylitystä. Ihan siinä ja siinä, että onko se metriä, että tarvii lippua, mutta laitettiin nyt joka tapauksessa siihen lippuun. Jees, suorituspaikalle ollaan päästy ilman ongelmia ja kamerat on köytelty kiinni. Hattu pois, kun täällä alkaa tarkenemaan. Ja radio rokki. Pelittää kuulosuojaamissa ja ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan, miten alkaa ruotsuuspelit. Metristä pystyy tuota niin pyörittelemään tolle ja mättä pituus, mikä on jossakin aika hyvä juttu. Se haastetta alkaa antaa tälle alkuun tuo käsi. Silmä jalka. Tää nakataan vielä tuohon kärriin kyytiin. Ja tää puristaa varovasti, ettei oteta laijasta kiinni. Auto
Siinä olisi puut siirretty ja sitten ei muuta kuin ajetaan konekyytiin. Lähetään kauan pari munkkikahveja.